No moro, moro. Saisiko vähän opintotukea, kun ei meinaa oikein nyt tää opiskeluajan nuo Isä, rahat katso! riittää, kun mulla on Isä! tuossa kolme muutakin suuta sattumoisin ruokittavana, niin onnistuisiko? Juu, ei se kyllä käy. Sä oot tänä vuonna tehnyt jo yli 10 000 edestä töitä. Sitä paitsi sä asut joku naisen kanssa samassa taloudessa. Pyydä häneltä rahaa, jos tarvit. Isä! Minä laitoin sormen omaan perseeseeni! No morjesta. Nyt on vähän paha tilanne. Masentaa ihan pirusti ja ollut vähän itsetuhoisia ajatuksia tässä. Vaimo jätti ja poika kuoli ja potkut tuli töistä tässä viimeisen 3 kuukauden aikana, niin pitäisi päästä juttelemaan vaikka psykologille, niin onnistusko tämmönen? Juu, ei se kyllä onnistu. Meillä on tosi pitkät jonot tuonne mielenterveyspuolelle, mutta koita 2 kuukauden päästä uudestaan. No se on Steffe tässä, morjesta. Mä sain just elinkautisen muutamasta palottelusurmasta ja tiedätkö, kun ei jaksaisi oikein sitä koko kakkuu 14 vuotta istua. Niin pystyisikö sitä pikkusen pyöristää alaspäin? No totta kai. Hei, sullahan tulee tässä heti alkuun kunnon tämmönen määräalennus, kun oot niin hienosti käynyt lusimassa tuon 2 vuoden takaisen raiskaustuomion pois, niin nappastaa sulta tosta heti 5 vuotta elinkautisesta pois, ja sitten kun käyttäydyt vielä hyvin siellä linnassa, niin kyllä sä helposti tommosella 6 vuodella selviit. Miltä sitä kuulostaa? Joo, no tämähän on ihan mahtava juttu. Jes, kiitos paljon sulle. Morjes.